Moikka kaikille! Mun nimi on Teemu ja vaikutan tuolla esmog.fi-kaupan takana. Tällä kertaa sen lisäksi, että antaa hiukan kasvoja meidän yritykselle, niin myöskin paneutua Vivinova-tankkiin, jonka ehdottomia plussia on ensinnäkin nestetilavuus ja sen lisäksi on toi vaihdettava atomisoijapää, johon äärimmäisen helppo myöskin itse tehdä toi vastuslanka. Ja katsotaan hiukan, mikä tämän tankin tarkoitus on, mitä se on syönyt, miten se toimii ja sen lisäksi tehdään se vastuslanka sinne sisälle. Jees, eli katsotaan hiukan eka tätä tankkia, minkälainen se on. Ensinnäkin tähän sopii mikä tahansa 510 trip-tippi, eli voi laittaa ihan semmosen, mikä itseään miellyttää kaikista eniten. Sen lisäksi tää on myöskin täysin purettava, eli tässä on kierteet sekä yläkäpissä että alakäpissä. Tankki lähtee irti. Se on hiukan kostea, mä juuri äsken pesin sen ihan vedellä puhtaaksi. Ja tässä on tää itse atomisoijasysteemi, josta myöskin lähtee tää atomisoija pää irti. Ja näitä myydään irrallisena. Ja näitä saa eri vastusarvoilla olevia. Tää näyttää olevan 2,8 ohmia. Se mikä tästä itse tankista tekee hauskan on se, että se on äärimmäisen helppo tehdä itse toi vastus. Ja se mitä me tarvitaan tämän vastuksen tekemiseen, niin on ensinnäkin imulankaa, jota mitä tällä kertaa käytetään silikalankaa, joka on lasikuitu silikonilankaa ja sen lisäksi vastuslankaa, joka muu on tässä tapauksessa 0,2 millistä kanthaalia. Ja se miten homma lähtee käyntiin niin on se, että lähdetään ensin purkkaamaan tätä vanhaa, eli otetaan sitä toi silikonihattu pois ja me nähdään toi vanha vastus tuolla sisällä. Sen jälkeen me löydään täältä tää keskipinni täältä alhaalta pois. Ja voi ihan joko kynsillä tai sitten ottaa jotkut pihdit, millä nyppäsee sen pois. Sen jälkeen siellä on tommonen tiivisterengas, niin otetaan sekin myös pois. Ja sen jälkeen tää vanha vastus on täysin irrallinen täällä, eli se voidaan ottaa pois. Sen jälkeen me päästään rakentamaan sitä itse uutta vastuslankaa. Se miten mä teen sen, niin ensinnäkin tän silikalangan ja pistän puoliksi sen. Noin. Ja sen jälkeen pistän nämä 2 pätkää niin limittäin noin sentin matkalta. Sen jälkeen otetaan vastuslanka ja edelleen tätä vastuslankaa noin 1/3 tonne kämmenen sisälle jemmaa ja lähdetään kierrättämään. Sen mukaan kuinka suuri vastus halutaan, niin sen mukaan käytetään sitä. Mä haluan noin 2 ohmia, niin mä teen 4 kieppiä siihen. Noin. Ja tuon näköinen sitten. Ei kannata liian kireelle vääntää niitä. Muuten käy helposti niin, että se kuristaa sen nesteen syötön täältä vikeltä tai keskimmäisille kirkoille ja sitten tulee koko aika pientä palanen makua. Eikä aika höllästi saa laittaa se. Sen jälkeen me otetaan tää itse vastuksen runko ja pistetään nämä molemmat vastuslangan päät sieltä keskeltä läpi. On hyvä katsoa, ettei ne mene ristiin tuolla sisällä missään tapauksessa. Muuten meidän vastusarvo on käytännössä 0 ja homma ei pelitä. Ja katsoa, että ne on täysin erillään toisistaan. Ja sen jälkeen me voidaan työntää tää itse vastus tonne uriin paikalleen. Ja voidaan täältä hiukan vetää vastuslangoista ja kiristää se sinne sisälle.
Sen jälkeen me otetaan täältä tää kiivisterengas ja pistetään toisen näistä vastuslangan läpi. No, ei ole väliä kumman, jompi kumpi. No. Sen jälkeen otetaan vielä tää keskipinni ja työnnetään se tonne reikään. No. Sen jälkeen me voidaan poikkaista nämä ylimääräiset vastuslangat täältä. Kaikista helpoiten lähtee, kun antaa hiukan jännitettä niille, niin ne napsahtaa poikki tuosta kiinnityskohdasta. No. Tämän jälkeen meillä on käytännössä täysin toimiva vastus. Voidaan kokeilla sitä niin, että otetaan tää runkoosa ja pistetään se tuohon moniin kiinni. Katsotaan paljon saatiin vastusta aikasta. 1.9, 2.0. Eikä aika takkaa. Sen jälkeen me voidaan antaa sille hiukan virtaa. Ja myöskin kuivapolttaa kannattaa ihan rauhassa. Niin että se kunnolla hehkuu punaisena. Hiukan vinkuu, kun mulla on siellä hiukan vettä sisällä. Niin mukavasti. Ja ihan kunnolla antaa se hehkua ja polttaa reilusti. Toi silika ei pala, se kestää noin 1000 astetta lämpöä ennen kuin se rupeaa palamaan. Ja ihan niin paljon me ei saada tästä vastuslangasta irti näillä tehoilla. Noin. Sen jälkeen mä hiukan lyhkäsen noita ylimääräisiä tuolta pistettiin limittäin, niin hiukan tuli liikaa laitettua niitä, lyhkästä niitä hiukan. Ja aika hyvä pikkien pituus tuli, hiukan tulee tuo toinen tonne tankin päälle, niin lyhkästään sitä myöskin hiukan pois. Että ne menee nätisti tonne tankin sisälle. Tässä vaiheessa voi myöskin hiukan noita imulankoja niin irrottaa toisistaan ja purkaa sitä. Mä en tiedä, onko tällä ihan oikeasti käytännön merkitystä mitään tuolla vikkauksen kannalta, vai onko se sitten vaan mun pään sisäinen juttu, että tuntuu kun niitä vastuslankoja roikkuu sieltä useampi, että se vikkaa hiukan paremmin. Noin. On ainakin tuuhempi. Sen jälkeen pistään toi tankki toisin päin. Tankki paikalleen ja nestettä sisällä. Ja hampiripinta voi laittaa tuohon vastuksen päälle. Voidaan myöskin tuota vastusta hiukan kostuttaa, jotta ensimmäiset tuossa saman tien kuivat hatsit. Sen jälkeen pistään toi silikonihattu vielä tuohon vastuksen päälle. Noin. Tässä on myöskin tämmönen rengas, joka tiivistää sitten tämän päätykäpin paikalleen niin, että se ei vuoda, kun se on väärinpäin. Sen jälkeen meillä on täysin toimiva kokoonpano ja ei muuta kuin otetaan testihöyry. Eli näin me saatiin ihan täysin itse tehty vastuslanka sinne sisälle. Ja mä oon nyt hiukan aikaa höyrytellyt tätä, niin 2.3 ohmia näyttää lavatupe. Joten hiukan voi antaa sille voltteja. Mennään tonne 4.2. Ja niin kuin näkyy, höyryä tulee paljon. Myöskin kurkkutuntuma on hyvä, mutta ei kuitenkaan liian voimakas. Maku on myöskin tosi puhdas, mikä pääosin johtuu siitä, että me aika paljon tehtiin sitä kuivapolttoa siihen. Eli jos tuntuu, että se maistuu jotenkin oudolta, siinä on joku outo sivumaku, niin ei muuta kuin lisää kuivapolttoa vaan
oikein reilusti, niin että ne hehkuu kunnolla ne vastuslangat punaisena. Niin me saadaan se silikalanka täysin puhtaaksi, myöskin sitä kautta se sivumaku sieltä pois. Elikkä tämmönen tällä kertaa. Eikä aika mainio tankki. Ei alkupanostuksen jälkeen vaadi mitään muuta kuin silikalankaa ja vastuslankaa, mikä maksaa 50 metriä muutaman euro. Eikä ei tosiaankaan kovin paljon maksa tämän käyttö verrattuna esimerkiksi halpoihin pokeihin. Plus se omasta mielestäni täällä on paljon puhtaampi ja parempi maku kuin pokella. Sitten mitä tää kestää tää itse vastus täällä sisällä, niin on sit viikko, 2 on silleen, että sen kanssa on miellyttävää höyrytellä. Sen jälkeen se rupeaa se maku ja höyryntuotto kärsimään. Sen jälkeen ei mitään muuta kuin pestään tankki ja tehdään uusi koili tilalle ja uutta nestettä sisälle ja taas höyry. Ei muuta kuin höyryttelemisiin.